Neljäntenä Niilo eka mutka. Eino numero. Rytkeili siellä sitten ja kannustus on hirmuista. Vähän kun tsiklit mahara myyjä. Ja tiukkaa päätyä siinä. Ja numerolla 265 Ventu Salminen kolmosia. Hyvä Niilo! Multa näin nimistiedot täältä, taisi jäädä Aleksin taskuun tää lappu. Joo, me ollaan niin innoissaan täällä, että tämmöisiä pikku unohduksia tapahtuu. Hyvä Jedi! Pääasiat nyt kaikki on radalla ja homma pyörii. Ja sieltä Aleksi juokseekin nyt. Älä kompastu! Niilo oli neljäntä. Hyvä Eino! Anna mennä vaan! Nyt on siellä Pukasjolon alla. Rossi sieltä vaan! Rossi odottaa. Niilo tulee seuraamaan. Kattoo nopeasti. Veli Voutivaisen kanssa. Ja hienosti tullaan sieltä. Ja Rossi tulee hienosti sieltä painaa. Rossi hänen hakee sitten Florista painaa. Hyvä Jedi! Hyvä Rossi hienosti menee ja siitä pikkumallista viski siihen. Noin, hyvä. Ja saa vielä 28 kakkosena siinä. Karistalo. Eino Anttila. Kakkosena tällä hetkellä.